Arvoisa puhemies! Edustaja, lääkärikollega Räsänen puhui hyvin tuossa edellä nuorten terveyteen ja tuntemuksiin liittyen, mutta haluaisin tässä käyttää vielä puheenvuoron todellakin meidän nuorista ja nuorista aikuisista. Me olemme puhuneet tässä salissa paljon mielenterveysongelmista ja mielenterveysongelmien lisääntymisestä ja laajenemisestä varsinkin nuorten ja nuorten aikuisten keskuudessa. Ja kun ajattelemme näitä kehodysforia-asioita ja niihin liittyviä ongelmia, niin on tullut esille nimenomaan käytännön työtä tekevien, muun muassa tämä paljon siteerattu Riitta Kerttu Kaltiola, nuorisopsykiatrian professori sieltä meiltä Tampereelta, niin on kertonut, että vuonna 2015 ja sen jälkeen nämä lähetteet, joissa käy ilmi, että nuoret eivät tiedä, mitä sukupuolta he ovat tai että he haluavat välttämättä vaihtaa sukupuolta, tämä kehodysforia-asia on räjähtänyt käsiin. Kymmenkertainen määrä lähetteitä on alkanut tulla. Ja sama oma kokemukseni, kun vuodesta 2015 tulin kansanedustajaksi, niin ne viestit, sähköpostit, yhteydenotot siitä, kuinka nuorilla yllättäen tulee tällaisia ajatuksia. Sitä ennen lääkärinä toimiessani niin saattoi tulla sieltä täältä erittäin harvoin yksittäisiä. Mitä on tapahtunut 2015 vuonna ja sen jälkeen? Seksuaalipoliittinen järjestö nimeltä SETA on kiertänyt järjestelmällisesti kouluja ja sitten jo päiväkoteja. Educa-messuilla antanut luentoja opettajille, ohjaajille, millä tavalla tulee asioista puhua, kuinka pitää antaa ymmärrystä ja levittää myös sitä, että sukupuolia on monia ja että itse kukin saa itse määritellä, mitä sukupuolta on tai mitä haluaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Jos te katsotte näitä käyriä yhteen, niin ne menevät yksi yhteen. Ja nimenomaan sieltä käytännön toimijan taholta on tullut, että tämän 2015 vuoden jälkeen lähetteitä on ollut kymmenkertainen määrä. Nuorilla on paljon haasteita. Heidän täytyy miettiä ja ratkaista monia asioita, mutta sitten heidän pitäisi vielä miettiä, mitä sukupuolta he ovat, mitä he kokevat. Koittakaapa kollegat puristaa aivoistanne, että mikä on se teidän kokemus, minkä perusteella te päätätte, että olette nyt mies tai nainen tai sitten mahdollisesti jotakin muuta. Niin, mikä on se kokemus, mikä on se tunne? Miksi meidän pitäisi laittaa meidän nuoret sellaiseen asemaan, että he tarvitsisivat edes miettiä näitä asioita? Ja paljon tulee vanhemmilta yhteydenottoja, että meidän tyttö jakselee ihan varsin hyvin, mutta kyllähän pohtii näitä asioita, kun luokassa on useita, jotka on odottamassa poliklinikalle, transpoliklinikalle pääsyä, kun he ovatkin toista sukupuolta, ovat syntyneet väärään sukupuoleen. Ja kun ajatellaan näitä, niin todella on tilanteita, joissa tällaisen kouluvierailukäynnin jälkeen jopa 70-80% luokan tytöistä on esimerkiksi ilmoittanut olevansa lesboja, kunnes on mennyt joku aika ja todettu, että ei heistä kukaan sitä ole. Tai sitten pieneltä paikkakunnalta on tullut valtava määrä yllättäen näitä lähetteitä transpoliklinikalle, kun he ovat, nämä nuoret kokevat, että he ovatkin syntyneet väärään sukupuoleen ja osoittautuu, että he ovat ehkä siitä samasta piiristäkin. Eli toisaalta ollaan huolissaan nuorten hyvinvoinnista ja mielenterveyden haasteista ja samanaikaisesti ollaan levittämässä ja kylvämässä tällaisia aatteita, täysin paksun ideologian värittämiä biologian lääketieteen vastaisia aatteita, jotka lisää nuorten pahoinvointia. Ja tässä haluaisin lukea meidän Riitta Kerttu Kaltialan nuorisopsykiatrian professorin lausunnosta. Ihmettelen vähän, täällä on kovasti kritisoitu hänen mielipiteitään ja hän on kuitenkin vuodesta 2011 kohdannut valtavan määrän niitä nuoria aikuistuvia kehodysforia potilaita, jotka kamppailevat näiden tuntemusten kanssa. Hänellä on käytännön työstä tällä sektorilla varmasti Suomessa kaikista paras kokemus ja asiantuntemus, ja hän on arvostettu myös kansainvälisesti. Hän kirjoittaa, valtaosa
3/4 eli 75% sukupuoli-identiteetin erityistutkimuksiin korjaushoitotoiveen hakeutuvista nuorista kärsii erikoissairaanhoidon kriteerit täyttävistä vakavista mielenterveyden häiriöistä. Useimmilla vakava psykiatrinen sairastavuus on jatkunut jo vuosia, ja sukupuoliahdistus on ilmaantunut tämän vakavan psykiatrisen sairastumisen kontekstissa. Eräät järjestötoimijat ja median virtaukset tarjoavat nuorille ja heidän vanhemmilleen odotuksia, että psykiatriset häiriöt korjaantuisivat ja psykososiaaliset ongelmat ratkeaisivat sukupuolen korjausinterventiolla. Valitettavasti asia ei ole näin. Ei ole mitään tutkimusnäyttöä, että vakavat mielenterveyden häiriöt korjaantuisivat sukupuolta korjaamalla. Päinvastoin suomalaisessa tutkimuksessa havaitsimme, että monien alaikäisenä hormonaalisia hoitoja saaneen psyykkinen vointi heikkeni. On vastuutonta uusintaa uskomusta, että sukupuoliominaisuuksien tai henkilöllisyysasiakirjojen muokkaaminen poistaisi psykiatrisia ongelmia. Eli se, että meille avataan tämmöinen väylä, että omalla hakemuksella, omalla ilmoituksella saisi muutettua sukupuolimerkinnän asiakirjoihin, niin se todellakaan ei paranna näiden ihmisten hyvinvointia, vaan päinvastoin nämä moninaiset häiriötilat, psykiatriset sairaudet, jotka vaatisivat tutkimusta ja diagnosointia, hoitoa ja tukea, niin ne jäävät diagnosoimatta. Ja arvatkaa, mitä tästä laista seuraa. Täällä ei todellakaan hyvinvointi parane, vaan mielenterveysongelmat lisääntyvät. Ja niin kuin Ruotsista on tullut jo aikoja sitten tutkimustuloksia siitä, että muutama vuosi tämän tyyppisten interventioiden jälkeen, niin myös itsemurhariskit kasvavat. Eli ei ole mitään järkeä viedä tämän tyyppistä lakia eteenpäin, jos me haluamme edistää myös vähemmistö, nuorten aikuisten, transihmisten asiaa, niin se täytyy tehdä huolella ja paljon paremmin valmistelulla lakiesityksellä. Tämä laki ei heidän hyvinvointiansa lisää. Edustaja Huru, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa